Niin Heroic. Pistäis taas ase-erät, koska ase-eräthän meitä kiinnostaa nyt. Ja filtreidä vaan kaikki erät lähdetään tutkimaan. Tilanne 9-8. 5-6 savu, tuplahakit alalipal. Halserkin ylälippa bossi väistettiin. Toi kujatyöstä on kyllä varmaan nykyään enemmän juttu, kun ne muutti sen, että tästä ei näe enää. Tuolta pääsee tosi paljon helpommin työstään nykyään. Toki mä en tiedä, onko tää nyt kuinka uusi peli, että onko toi Angle vielä tässä demos. Eipä siinä. Oikeesti ihan helvetin rehti erää. Tuplahakin alalipainosta vaan kävellään kujalta ottaan dueli. Tästä nää vähän niinku itsestään rakentuu nää kierrokset. Todella rehti erää, mitä helkkaria. Möllyheki, alalipan, ylälippa, savu. Tää on nyt se aika peruskompo, mitä jengi heittää default. Ihan sama mikä se erää on. Mennäänkö me nopeet poppeja tänne vai työstääkö me just 3 kujalla, niin kyllä tää on nyt se core, mitä halutaan käyttää. Ylälippa, savu, alalippa, poltto. Heiki. Jotenkin toi Niksi vaan pääsi tuolta muilahtaa. Kimmari valo pelataan bossiangle pois. No nyt on hyvä paine. Kuja paine. Höyry hallus. Toi ihan hyvä startti tälle erälle. Sitten mikä on Liinuksen leittirä Kalli. Ai että kun oli Halsergilta hyvä valo. Krimi saa 3 dataa, olisi voinut tappaakin yhden. No nyt on melko mahdoton tilanne jo. No tämmösiä päältä seinään hakkamiserinää monesti on kyllä. Mut kuja on ainakin tähän mennessä Heroikki tykännyt työstä tässä pelissä. Tää on nyt uusi peli. Tää on ykkösase-erä. Toi sammutus on hyvä, että pystyy haastamaan seinää kivasti, jos hengi heittää tätä möllyä tohon. Tuku oli hyvät kamat. Tohon ulkopuolelle mölly ja tuplahekit. Ei mitään sänsset pysty ryysimään. Sä periaatteessa haluutkin CT:llä. Että sä pelaat noin ryystannan alkuerästä pois. Sen jälkeen otat mainia tai poppia haltuun. Tää tapahtuu kujalla. Kuivana Rinklen bossiin. Aika surullinen kohtalo kyllä. Totta kai Enteryn jälkeen ehkä pitääkin tehdä vähän riskejä, mutta on kyllä pakko sanoa, että nipiltä aika helkkarin kivan näköinen kierros. Oho. Ismo on lähtenyt ratkomaan. Hyvin pelattu kierros nipiltä kyllä. Heittääkö Ismo tosta kulmasta möllyä? Tää oikein kattoo. Kaikilla on aina vähän eri linaarit tähän möllyyn. Ei se kulmassa oo. Tohon vaan keskellä. On hyvä. Saa noin nopeet poppijutut denyttyä. Okei, höyry hallus. Poppi hallus. No, Ismo saa hyvän duelin. Kyllä mä sanon, että toi pitäisi mennä Teenerille toi dueli. Vielä ei ole nähty sitä kujatyöstösavua, mitä jengi heittää. Vähän niinku ihan tohon kiinni vai? Siinä. Juu. Tosi moni käyttää niinku defaultista savua. Tuossa on palattu ton bossianglen pois. Tää on kyllä hyvä. Bossirunnari. Hyppää ton perusanglen yli. Sanotaan, että silleen 90% näistä aseerista on aina sitä, että käydään tökkii höyryä haltuun, käydään antaa pikku kujapain. Sitten tulee se leitterä Kalle, että mennään joko A-splittei tai sitten B-kommitteja leitterästä. Heitään jotakin A-kamoja, mennään B:lle. Sitähän tää on niinku aina ollut. Siis niinku aikoinaankin silloin, kun Goussa pelattiin. Niin haluaisin nähdä jopa enemmän niitä, että mennään alkueristä poppeja tästä mainista. Pelataan tänne yhtä kundia, mennään tosi rohkeat kujajuttuja, mutta niitä näkee tosi vähän CS2. Ainakaan vielä ei ole nähty ihan kauheasti. Tää pelataan silleen aika semi-hitaasti. 4-5, vähän vaikea tilanne. Okei. 5v4 lähtee vaan kuivana levittämään poppiin. Tuossa nyt oli dataa toki, että ei tässä edes ollut dataa.
No, rohkeita muuveja. 5-6 savu, sammutus. Jette, kun oli hyvä poppinade. Noin. Taas on höyry hallus. Mut miten, tää on nyt semmonen positio, mikä oikeesti... Tää on ongelmallinen. Tää on, tää on todella vaikea klearaa. Siis tota oikeesti pitää ampua se, varsinkin Fateista tuntuu omakselle aina. Aina sitten päästä poppiin, sit tuut tähän. Tossa on ihan törkeä tuo varjoangle, kun sä tuut tästä. Niin tossa näkyy. Toi näkyy niinku sekunnin ennen sun povistoa tohon tulos vihu. Plus tää on vasemman silmän dueli. Plus sä pystyt tässä pakittaa tälleen portaisiin. Tää on niinku, tässä on kaikki sun puolella tässä duelissa. Niinku toikin vaikka Kasper ottaa tosta 2, niin mulla ei tuu semmonen fiilis, että vittu Kasper joudas tossa. Mä toin enemmänkin silleen, että Nippi pelastoi huonosti. Tuohon niinku ihan pakko tulla Instatradella tai sitten käyttänyt jotakin valoja. Toi on vaan niinku ihan full angle abuse. Toi on älyttömän hyvä dueli. Hetkinen, mitä? Nyt on Youngstari kokkailu joku leitti lurkkisavu tohon mainiin. Mikä tää on? Toho. Ja toho. Okei. Nyt on sitten. Joo. Tästä on ihan kiva pamahtaa tänne. Tästä voi vähän porailla ensin noin sit joku valo ja sit vaan tänne. Boom! Kyllä tuo antaa ihan kivan paineenkin. Tän jälkeen tää on vähän mahdoton tilanne. Mutta ei tuo huono tuo lurkkisavu niinku leitteris, varsinkin... Otetaan nyt vielä yksi kerta, hypätään nopeasti vielä tänne. Jos miettii 5v5, sä leittiin ton savun. Jos sä menet ottaa mainia haltuun, niin sä voit mennä pelkästään... Tietääks tällä valolla? Tai oikeastaan millä vaan valolla, niin sit se rikkoo nää settarit, kun jos leittiläs koittaa mennä mainiin, ottaa haltuun, niin täällä on tää hedukulma. Sitten täällä voi olla tiiäks jengi piilos, vaikka tässä piilos, sit tuolta ottaa kontaktia, tää voi ottaa kylkeen. Sitten jos te heität ton lurkkisavun, niin se blokkaa se letän anglen täältä. Sitten sä voit ottaa vaan niinku rehtidueli tähän niinku mainin sisälle. On toi silleen hyvä, toi blokkaa noita perusangleja. No tos vitosen päällä totta kai voi olla edelleen. Nyt toi just antaa paine, että sä pystyt muiluun tänne savuun, jengi joutuu pelkään Kyllä mä näen, tossa on potentiaalia tossa savussa. No, sit on vaikea tilanne taas tuo Enryn jälkeen. Poppikamat. Alalippa Hekivalo. Taas tuttua kaavaa. 2 työstä höyryä haltuun. Saahan poppi. Nyt on kujapain. Nyt on hyvä tilanne Terolla. Nyt on 5v5. Meillä on mestat hallus. Nyt pikku holdi tähän. Venataan CT-aggressiot. Venataan näitä kamoi pois. Tää on Ismolt hyvä muuvi. Kasperi joutuu käyttämään savuun tohon sammutukseksi. Ja nyt se late rundikalla. Nyt vaan yhdessä. Taas käytetään toi nurkkisavu paineeksi. Kyllä fiilan. Tuo on oikeesti ihan kiva. Ja sit lähtee. Simppeli A-splitti kalli. Pommi oikea savu. Kujalurkki. Sitten mennään A-split. Nyt on kooniserät. Nyt on todella hyvä erä Terolta. Mut silti vaan hävitään duelit. Mitä mä tästä halusin antaa paskaa? No niin, ehkä toi lurkki ottaa ekaa kontaktia. Ehkä olisi voinut pelaa chillimmin, pelata syvempää tulla leittiin tuolta. Mutta onhan nää semmosia duelit, mitä halutaankin. Tonhan pystyy tuossa napin position polttaa. Toi on se semi-järjestävä angle. Että ehkä, jos olisi ollut yksi polttoveto, olisi ollut paljon helpompi erä. Eikö täällä ole vaan tohon tolppaa? Matalemmalla. Tehdään ilmas. Tonne tolppaan vaan tolleen. Saa kivasti tän position. Täällä vissiin pystyy elämään, mutta... Kunhan siis tää on se ärsyttävä angle, että jengi pelaa tässä. Tässä pystyy kivasti lukottelemaan. Mut kyllä mä sanon sille, vaikka toi erä nyt tipahtaa, niin kyllä mä sanon, että toi on aika kiva erä kyllä kaikin puolin. Tässä käytän tois sähköpoltta, mutta kyllä mä ehkä mieluummin polttasin tonne. Mainist backside poltto ja tonne polttopopista. Siinä alkaisi olla aika kivat lähtökohdat.
Se oli ehkä parhaimpia eri, mitä nyt on nähty tässä. Vaikka hävittiinkin se. Aha. Niilolta pikku stuntti. No joo, varmaan luottaa siihen, että tuohon lentää möllyheki, niin Everksi ei pääse tonne, mutta se sammuttaa. Ehkä Niilo ei kuulu sitä sammutusta. Kyllä tää dueli taas pitäisi mennä Everksille. Ai, nyt on kiva. Nyt on settitaku. Vaseesta kallattu rundi alusta. Niilo noin höyrykamat, insta-ryysiä poppiin, luotetaan noihin kaboihin. Sitten instana vaan räjähys. Lähteeks? Ei lähde. Tuot lähtee yksi savu, tuot lähtee yksi savu. Ai että kun työstää kivasti. Mut mä sanoisin, että ehkä, siis tämmösiä eri tarvii ehkä tehdä enemmän tässä kartassa. Tuntuu, että noi tommoset hitaat työstöt on niin vaikea, kun sun maini on tosi vaikea saada haltuun ensinnäkin. Poppi on tosi vaikea saada haltuun. Jos kerran käy se, että sä saat mestat haltuun, sit sulla on hyvä tilanne, mutta just se, että tää on aika vaikea countera, kun mä mietin niin monta eri juttua, mitä tässä voisi se eteen tehdä. Ehkä joku sille tulee insta just niinku tänne vasemmalle mölly, tänne joku tupla heki, että se on niinku full counteri tähän, että mennään instaan tänne mainiin. Kaikin puolin kaunis erä. Ei siis vaikea tosta mitään nostaa. Siis tommosia nopeampia A-poppeja tässä on silleen ihan vörtti tehdä. Se on niin vaikea defaulttikartta kuitenkin Teroon. Sama kaava toistuu. Kaksi höyrytyöstä ja kuivana poppi. No. Okei. Okay. Oikein, ai jotenkin hymyilyttää. Tiedätkö, tämmösiä pelityksiä ei näe nois, mitä PK-mielikin tulee, nois, siis ihan full tier 1 pelejä. Tääkin on, mä en tiedä mikä turnaus tää on, mutta tuntuu, että niinku tämmösiä pelauksia näkee niinku tier 2 tosi paljon. Ai että, pikku ajarilla. Venää noin ryysihekit tosta. Sitten kun poppaa nyt valo, niin pyytää ajarin valoa ja sit vaan mennään levittää yhdessä. Pikku paine, meillä on kuitenkin lurkit päädyissä. Tuolla on B-työnet, tuolla on kujapaine. Sitten katsotaan mistä irtoja reagoidaan. Tämmösiä pikkupelauksia tonne eri alkuihin, niin jotenkin kiva kattoo. Liian vähän näkee mun mielestä treenissä edelleen noita juttuja. Pelataan vaan sitä hidasta työstöä. Aha. No sit oli X-Floodin aikanäköjään seota ihan täydellisesti. Kai kerran pelissä voi kokeilla. Huomenna oppiko tätä katsomalla pelaamaan. Mä toivon. Se olisi vähän niinku mun tavoitteena, että jengi niinku, ei ehkä opi pelaamaan, pelaamalla oppii vaan pelaamalla, mutta silleen oppii tajua niinku juttuja. Silleen, että milleen kannattaa ottaa haltuun mestoi, miksi kannattaa ottaa haltuun mestoi, mikä on hyvä dueli, mikä ei ole hyvä dueli, miksi se ei ole hyvä dueli. Just silleen, että CS voi pelata miljoonalla eri tavalla. Ja se helpoin tapa on vaan se, että mennään aivot narikas levittelemään, mutta se, että jos haluaa niinku kehittyä, niin sit pitää alkaa funtsimaan juttuja, minkä takia mikäkin dueli on parempi ja miten sit saa enemmän hyötyä. Ja paljon juttuja, mitä voi ottaa huomioon tässä pelissä. Tää on kylläkin, mä tykkään tästä, että nää käyttää niinku tää eka savun jälkeen paineeksi lurkkisavua. Nyt nää joutuu pelkää ihan sikana. Attekeri joutuu vaan kähtämään savua, nää pääsee kujat mönkiin. No, usein ohi multikilli sieltä. Ei huono, otetaan vielä toinen jengi. Otetaan nyt pitääkö ottaa toi spiriitti kuitenkin? Otetaan Moutsi. Moutsilla on kuitenkin 5-2 pinnanen. Mä oon kattonut aikaisemminkin Moutsia jotain muuta. En oo aseeria kattonut, niin otetaan pari Moutsia erää tohon vielä. Mölly, tuplahekit alalipalla. No, CTL taas mun mielestä hyvä juttu. En tiedä miten Prollani voittaa Mäkillä ton vasemmaspäin dueli. Sanotaan, että ei ehkä lähtökohtaisesti se, mitä Moutsi olisi halunnut tuolta erältä. Hyvä ampumista, ei siinä. Sitten menee vaikeaksi. Kakkosase-erä. Viiskussavu. Käytännössä aina viiskussavu. Noita prosenttiakin voisi katsoa muuten. Katsotaanpa muuten
ennen kuin aletaan rullaa, niin ihan läpällä moutsin noit savuprosentteja. Kun 5-6 savu, pistää meitä 5-6 savu rundi alusta. Tos. Sitä tolle. Full buy. 87 pinnaa rundi alusta tää 5-6 savu. Siinä vähän niinku prosentteja. Toi dueli on hyvä pointti. Liian usein näkyy tilanteessa pakotetaan jotain duelia vaikka tilanne. Siis just tää, ja siis musta tuntuu, että Suomessa jengi ei ehkä silleen funtsiasetti ihan mun mielestä tarpeeksi. Siis paljon pelataan, tiiäks, levitellään vaan ja ei mietitä sen enempää. Me ollaan hyvässä tilanteessa 5v3, jes, ottaa vaan rehtiduelia ja tajutaan yhtäkkiä, että hei, mitä helvettiä, tää on yhtäkkiä 3v3, voi hävitä tää kierros vielä. Kun mä koitan saada jengiä funtsimaan noita juttuja sille, että jos halutaan niinku pärjätä, ehkä enemmänkin jengipovista, mutta myös niinku faceitis. Että sille miettii sitä tilannetta, okei, nyt ollaan ylivoimalla, mikä se riski on siihen, mitä me tullaan saamaan tästä. Et jos se, että riski on hävitä entryn jälkeen, se menee 4v4 ja rewardi on se, että sä saat vaan rehtiduelin tosta ja omat ei pysty reagoimaan mihinkään, niin se on aina huono juttu. Se riski on niin paljon isompi, että se erä kääntyy, entä se rewardi, mitä sä voit saada siitä. Joskus 5v4 voi olla tilanne, että joku hyytyy ihan tyhmästi, mutta sitten omat on vaikka ylälipalla, täällä oma saa datan kahdesta, niin taas ylälipalta voidaan reagoida tyhjälle B-saitille. Niin sitten se rewardi on taas tosi paljon isompi, koska sillä saadaan valua, vaikka sä et saa tappoa sillä, niin sä saat infon, mihin omat pystyy reagoimaan. Että tässä on paljon, tosi paljon juttuja, mitä pitää ottaa huomioon tossa, mutta lähtökohta se, että niinku vähän funtsis sitä, että okei, että ollaanko me ylivoimalla, onko tää vörttidueli, onko mulla kaveri messis, saanko mä jonkun haastaanko mä valolla tohon, mennäänkö me yhdessä haastaan tohon, saadaanko me tradee, eikö tommosia pieniä juttuja, sit kun noit funtsii tarpeeksi ja miettii duelit, mitä kannattaa ottaa, niin sitten ne alkaa jossain vaiheessa tulla selkärangasta. Alkuhan se on vaikeet, kun sä mietit, sitä vaan kun skannaat, sun päässä vaan pyörii ajatuksia, ja sit sä et tee loppujen lopuksi mitään. Siis tätä pelihän pitää pelaa oikeasti tosi momentumilla, silleen niinku fiiliksellä. Mut sit kun sä tarpeeksi pohdit noita tälleen niinku, no mitä mäkin nyt teen, tai mitä me tehdään tässä yhdessä, niin sit jossain vaiheessa tajut, että tämmöiset jutut, mitä sä oot pohtinut täällä, tarttuu sun selkärankaa silleen, että kun sä menet servulle feisittiin tai jengiseessä mihin vaan, sä oot siinä tilanteessa, sit sä tajut silleen, että mitä helvettiä, että mä teen vähän niinku itsestään tämän reaktion. Mä tajun instana, mulla tulee selkärangasta se, että okei, että nyt tätä duelia mä en halua. Koska mä oon vaikka kattonut sen mun omasta demosta aikaisemmin tai just oppinut täältä, että okei, toi ei hyvä dueli. Sitten sä vaan tajut silleen, että okei, et ei mun tarvi edes muistaa näitä. Mä vaan tiedän nyt, mikä on hyvä ja mikä on huono dueli ja milloin kannattaa ottaa mikäkin dueli. Se on vähän niinku se pointti tässä. Mä koitan niinku avaa mun ajatusmaailmaa jengin. Toivottavasti saatte kiinni. 42 pinnaa yläsavua. Tää maini sammutusta 31 pinnaa. Toi on kyllä silleen, että oikeesti käytännössä melkein joka ikinen aseerä toi heitetään. Mut toi kujanurkkisuo, mitä mä sanoin, niin 9 pinnaa edestä. Yllättävän vähän. Siis monella jengiltä heitää jopa defaultissa silleen, että jopa 30 pinnaa lentää tosi paljon. Ihan liian syvällistä tämmöisen 2 just. No joo, siis oot oikeassa, mutta silleen ihan sama, onko sä pelannut 100 tuntia vai 10 000 tuntia. Niin se, että siis yksinkertaistettuna toi, mitä mä äsken selitin, on se, että kun sä menet pelaamaan vaikka matchmakingia, niin ennen kuin sä menet ottaan duelin, niin sä mietit silleen, että ensinnäkin ymmärtää sen, että mikä on hyvä dueli. Jos sulla ei ole bossista dataa, sä menet kuivana bossin tähtäimään, se on aina huono dueli. Okei. Okay. Jos te olette 5v5 ja sä saat oikein silmän duelin, niin teropuolella sä haluat aina ottaa sen, koska sä tiedät, jos ei ole bossia ja saat oikein silmän duelin jotain pelaajaa vaan, sä aina haluat ottaa sen. Se on aina helppo juttu. Mut sit taas on noit varjoangleja tässä pelissä. Jos sä kävelet vaan kuivana angleen, mistä vihu näkee sun varjon, se on aina huono dueli, koska sä et edes pääse painamaan vihu, kun sä näkee sut ennakolla. Et silleen koittaa miettiä tommosia ns... No, joillekin simpeleet, joillekin ei niitä simpeleet juttuja, mutta silleen, että voinko mä voittaa tätä duelia edes? Kun varmasti jengit, semmoisetkin, jotka on pelannut joku 100 tuntia, niin ymmärtää ton jutun, että silleen, jos mä nyt vaan kävelen jonnekin ilman mitään dataa ja mä en edes näe vihua, niin ei se ole hyvä dueli. Jos mä vaan kuolen tiedäkö bossille se, että se vaan tähtää mua, niin se ei ole hyvä dueli. Niin sit pitää just miettiä silleen, että okei, jos meillä ei ole tietoa, missä vihun kiikari esim. On, niin onko mulla jotain vaihtoehtoa? Voinko mä ottaa jonkun valon tohon, että mä saan pelattua sen anglen pois? Joku savu ehkä?
Vai venaaks mä vaan ajuri, että omat pelaa jossain muualla, ja sit mä tuun täältä, kun saadaan joku data. Mä koitan ammentaa tämmöisiä juttuja mahdollisimman paljon, koitan vääntää NS-rautalangasta. Mä tiedän, että suuri osa, ketä tätäkin liveä kattoo, niin on varmasti semmosia, ketä on pelannut, sanotaan vaikka alle 1000 tuntia. Niin mä tiedän, että nämä on aika advanced tier juttuja, mutta koitaan vääntää rautalangasta. Toi on muuten hyvä valo. Otetaan toi. Eikö niin, oli set bossi. Niin tässä on nyt yksi vaihtoehto siihen. HR-valo. Eli se on nyt counteri siihen, että tässä on tää kiikari. Lentää tämmönen valo. Noin. Niin just toi, että tässä on niitä vaihtoehtoja. Nyt sä voit pelata tolla ton bossianglen pois. Sit sen jälkeen se bossi vaikka painaa tai et näe ketään, sit voit käyttää kamaa vastaan. Pelaa ennen sen bossianglen pois tuolta. Pääsee työstää eteenpäin tälleen. Ja nyt sä pääset taas hyviin dueleihin. Sä pääset tänne, sä pääset oikeisiin dueleihin. Sä voit holdaa ynnä muuta. Mitäs mulla on mieltä tosta anglesta? Toi oli jossain vaiheessa semmonen juttu, mutta... No, kai tää yllättää. Onhan tää vähän semmonen, että kun täältä tullaan niin harvoin nyt... Kyllä toi periaatteessa pitäis kleeraa, onhan toi angle, minkä sä voit kleeraa ilman, että sä katot muualle, mut silti jotenkin... on toi ehkä vähän tommonen pieni trollipositio jopa. Nyt kun muuten mennään B:lle, niin nyt Hoksasta ollaan nähty ihan helvetin vähän B-toteutuksia tähän mennessä. No tää nyt aika simppeli erää loppujen lopuksi. Kujapaine. No jätetään bossia sinne. Tääkin on muuten aliarvostettu juttu, mitä jengi tekee. Jengi CSS nimenomaan. Ei nyt Feistis, kun ei jengi tajuu Feistis tota juttua, mutta silleen, että bossi jätetään vaikka lurkiksi. Bossi on täällä kujalla ja sitten mennään toiselle puolelle karttaa. Se on ihan tosi vaikea riidaa, että on B-erä siinä vaiheessa, kun bossi ampuu kujalla. Se on ihan normi juttu, että ne jätetään joku rifle lurkkaamaan, se tulee leittiin täältä mönkimään mainista kujalta. Mutta se, että bossi ampuu tuolla kello vaikka just niinku 40 sekkaa, sitten mennäänkin 4 B:lle, niin toi on semmoinen juttu, mikä yllättää Pro CSS ja varmasti niinku jengi CSS muutenkin tosi monesti. Tää oli kiva. Siis, tää oli tosi kivasti rakennettu kierros. 5-6 savu, perus noin poppikamat, alalippakamat. Sitten kujalle lurkki, kujapaine, sit leitti B vaan simppelille kamoon. Simppeli ja kaunista. Mölly, kummuli ja olonleveeksi. Mut löytyy kyllä kivoja variaatioita. No nyt saa Mesi kyllä hyvät kujadatat. Mut saadaan kuitenkin pieni paine. 5-6 savu, poppikamat, pieni kujavalopaine. Sit vainistena B:lle fulleeksi. Ai kun on rotate myöhässä. Nyt on niinku ihan täydellinen kalli. Kumpusavu. Tohonkin mölly. 3 mölly eksekute. Tossa olisi jopa ehkä halunnut ton Torstin tonne ylälipalla. Toi angle, tosta ylälipalta tonne toi angle on todella hyvä. No mitä olisi tässäkin jos käynyt, sehän voisi tullut vaan kuivana tuohon. Sanotaan, että muuten tää sama erä. Kaikki oli sama erä, mutta toi bossi tonne ylälipalla vielä tähtäämään. Sitten olisi ollut niinku perfect. Onhan tää tässä vaiheessa niinku ihan helvetin hyvä tilanne. Kyllä tää pitäisi mennä suurimmaksi osaksi erolle joka kerta. Tosi suoraviivasta. Siis sama kalli. Erä 19, erä 20. Täysin sama kalli. No, pienellä twistillä kävellään kuivana omaa savun läpi, mutta... Toikin on taas yksi juttu, mitä voi miettiä silleen... Jopa Faceitissäkin, että jos teillä joku... Ajatellaan vaikka, nyt ihan nopea esimerkki. Ajatellaan vaikka Mirage, kun te pelaatte, te menette A-kamat ja te ette saa mitään aikaiseksi sillä. Te hyydytte ihan täysin silleen, että ette saa yhtään tappoa vaikka. Jos viho on vähänkään fiksu, niin ne ei tuu pelaamaan Aata sille seuraavalla erällä. Tai silleen, että ne ajattelee, että no nyt normaali reaktiohan totta kai on, että ei sinne Aalle ei olla menossa. Ei ne mene enää Aalle, kun ne ei hävisi noin pahasti Aan. No sit mennään midiin, oho, siellä oli taas 4 vihoa midissä. Niin jos sä oot tarpeeksi munakas ja omat luottaa sun kalliin, niin menette vaan uudestaan se AX. Viimeksi ei toiminut, mutta nyt seuraavalla kerralla
siihen pitää vaan luottaa, että se settari on eri, siellä on varmaan A-retake kaiken järjen mukaan, niin sitten vaan mennään rohkeasti samaan kalli, ja se on ihan erilainen se erä sitten. Ja sitten taas pitää miettiä, miksi me hävittiin, eikö se huono vai ammuttiinko me vaan huonosti, päästiinkö me oikeasti dueleihin. No ei oikeasti juttuja, mitä kannattaa pohtia. Mutta totta kai kaikki ne jutut, mitä nyt käy, niin nämä on lähinnä jengiseäs juttuja, mutta kyllä mä uskon, että noi voi olla ihan kiinnostaviakin. Meille mennään kyllä tosi paljon Motsin toimesta. Tosi monesti jengi pelaa sitä, että 3 työstää tänne lippujen väliin, mutta nyt nämä molemmat Heroic ja Motsi pelaa tosi paljon tätä, että 2 täällä, sitten joko 3 kujalla tai sitten tolla, että ne aloittaa tosta painista 2. Nyt ei ole nähty, kun jossain välissä oli se meta, että täällä on niinku puolet CT edistä, jengi tulee vastaan tänne, niin sanotaan, että jos nyt tulisi niitä akroja tänne, niin kyllä tää 2 setuppi on aina vähän tämmönen pelottava. Toki tästä pystyy reagoimaan, kun te olette enemmistöllä tuo mainis. Otetaan tuo vihun puskuerä. Joo, tämmöistä alutta on ehkä jopa enemmän normaaleja itselle. Nimi virittääkö sieltä valoksi, Sertinillä on sammutus tohon, voi pyytää ajurille napikku painetta. Kattokaa tää angle taas. Noin, 1. Pääsee pois. Saa uuden angle. No, Spinksi voittaa vaikein dueli, mutta kyllä toi vaan kannattaa ottaa toi angle haltuun. On ihan helvetin hyvä. Nyt on paha tilanne CT. Nyt mä sanoin, että tää pitää mennä sanotaan 7-5 pinnalle CTlle. Maini on hallus, Poppi on hallus, lentää kahden miehen full eikse. Tulee varmaan taas tää savu ja valoi tänne, eiks niin? Jes. Tonne savu, nyt valoi tänne. Tän pitää, ja poltto tonne, ja vielä tänne poltto. Jos me nähdään tänne poltto, niin tää menee 100-pinnaiselle terolle. Pakko mennä. Okei. Mölly kusee. Ei hyvä. No, nyt saatiin toi backshotti mölly, nyt saadaan tää mölly. Nyt vaan pitäis mennä tonne saitille. Näin. Miten tää kääntyy vielä? No, kyllä Torsti hoitelee. No joo. Ehkä pieni epäröinti, mutta jos tää olisi mennyt, jos tää on saatu niinku nopeammin maaliin, niin tää olisi ollut niinku tosi clean erä. Tää on kyllä kaunista. Noin savut. Nää voi heittää leittiikin nämä nyt, miten nääkin käyttää. Ja sit mennään vaan yhdessä tradeamaan tonne saitille. Prolloni tekee kyllä ihan järkyttävän duun, että menee tosta oman savun läpi tonne saitille. Omat ei ota tilaa, niin pitää liidun näyttää esimerkki, miten tuo tila otetaan. Jotenkin tuntuu, että tuo B on sellainen posi, että vähän tuuristakin monta jää. No, kinda joo, mut sit samaan aikaan toi tuntuu, että toi on Dustin tärkein positio. Kun toi on semmonen saitti, että jos toi jää silleen, että sä tapat yhden ja hyydyt vaikka 5v5, niin ja et pelaa aikaa, niin toi tuntuu siltä, että toi niinku erä on hävitty. Et sun melkein pitää ottaa joko oman kanssa setupis sille, että jää 3-3, tai sit sun pitää ottaa multikilli tosta, jos sä oot yksi. Et silleen, toi on aika tärkeä positio. Kyllä mä sanon, että sillä on aika paljon merkitystä, mitä kamaa sulla on leittieräs ja miten sä positioidut. Kyllä tässä niin näkyy, jos nyt niin miettii näiden alkukamojen jälkeen, niin kyllä tässä on aika paljon hajontaa, missä pelaa. Tuossa yllättävän vähän eri, 3 erää vaan. Tässä oli kuitenkin aika paljon näitä eri. 45 erää, okei, Ropsi pelaa tosi harvoin tuolta. Välin lähelle. Kyllä tässä niin on aika paljon eri mestoja. Mutta toi on mun mielestä ankkurilla hyvä, että nyt mä katsotaan vaikka Ropsin demoja, meillä on Suomen peli Vitality vastaan, niin jos mä nyt tästä katson, että miten mä ampun sen B:tä, niin kyllä tää on aika vaikea ampua se, kun mies löytyy niinku ihan jokaista reiästä. Välillä autolla, välillä lähellä, välillä vasemmalla, välillä täällä. Niin se voi löytyä ihan mistä vaan tuolta. Okei. Tossa oli vähän overviewtä. Lähdetään nyt erä kerrallaan tutkiin. Minkälaisia moveja tossa B:llä nyt pitää tehdä. Ja nyt pitää muistaa taas, vaikka me katsotaan B-pelaajia, meidän pitää katsoa mitä muut tekee ja miten se B-pelaaja siihen reagoi. Koska kaikki vaikuttaa kaikkeen. Ja aina totta kai pitää muistaa, että mistä bossi starttaa. Se on tärkeä. Bossi voi starttaa midistä, bossi voi starttaa B:ltä, silloin B-pelaajan pitää osata adaptoitua siihen. Noniin, tää on nyt se normi. Mölly, Hegi, jes pelaa aikaa.
Heiluu tuon anglen toho. Ei näy. No niin, tätä nyt on suurimmaksi osaksi varmasti. Mölly, Hegi. Nyt käy vähän heiluun, tuleeko nopeita juttu, ei tuu. Mesi tulee antaa sen kamat. Sitten Ropsilla on taas mölly. Savu jäljellä. Tää on hyvä juttu möllyn kanssa. Siis kaiken järjen mukaan sillä nyt on mölly täällä, eikö se ole? No, mä en tiedä päivittyykö toi Hudin ainakin eilen ei näyttänyt niitä kapoja, mutta kaiken järjen mukaan Mesi kävi äsken puottaa sille mölly. Tossa kävi jotain puottaa sille. Toi on kyllä ihan hyvä positio, jos sulla on nimenomaan kamaa. Tää on vähän ehkä nihkeä siinä vaiheessa, jos sulla ei ole kamaa, kun sä jäät aika jumiin tänne. Mut se, että jos sulla on just tälleen, sä näet lentää nyt ovisavu ja sä voit heilua täällä. Se heti kun näkyy ovisavu joku valo, sä saat möllyn vastaan. Sit sä voit sammuttaa, sä voit pyytää valoa tuolta takaa. Sä voit levittää täältä, sulla on toi mölly tossa. Joutuu sammuttaa. Tuo on niinku full kamojen kanssa mun mielestä toi ihan hyvä pelata backsidelta. Vihuttu sitä mutkaa haltuun. Nyt ei oo V-numerot oikein mistään. No, Ropsi käyttää vaan ennakolla savun. En tiedä miksi, mut välillä on fiilistä, pitää vaan käyttää ennakolla. Oli kuitenkin aika iteksen tossa. Niin on tästä tääkin hyvä positio, että jos sä et pelaa täältä jostain läheltä, niin sä pystyt just auttaa omaakin tonne. Nyt tulee midisittypaini, niin sä oot melkein instana heittää tavalloa omalle. No, se nyt oli vähän myöhäistä. Nyt vähän yllätti, kun ne heti tosta läheltä saavu. Nyt on pakko ottaa se toinen. No tää oli se minimi, mitä mä puhuinkin just. Ota se 2, niin antaa chanssi. Nyt se on siinä 3v3. Nyt on vielä chanssi voittaa erä. Mutta ilman toista tappoa, niin tässä ei sulla enää mitään chanssia. Vaikeahan tää on siltikin. Apeksi hoitele. Koita olla takertumatta näihin eriin. No niin, nyt on Ropsilla kiikari. Mutta Ropsi tekee yllättävän paljon tätä. Se kyllä aika harvassa kartassa pelata bossia, mutta tässä et pelaa yllättävän paljonkin. Okei. Mistä et Saivu saa ääntyä? Niin Saivu saa Traden midistä. No, tuo on ihan kiva positio bossilla. Tätä on aika vaikea countera. Tuohon saa oikein mitään valoa. No, ottaa sen 3. Eikö tää oo siis, hei, oliko tää eilen tää peli? Tää on ihan tuore peli. Nyt on niinku tuplabossit toiminnassa. Tupla midi haasta bossille. Just. Ylhäältä alhaalta. Tää on kyllä hauskan näköinen oikeesti, kun meitä haastaa tohon, kun siinä on vaan bossi päällekkäin. Ropsi koittaa ampua ovi sille, että Syvo tähtää, että se vaittaa sitä, että tulee toi vaan spämmii savua. Tai en mä tiedä, ei tos nyt oo savua, mutta spämmii tää ovea muuten vaan. Aha, Mesi tippuu servulta. Ikävämpi kohtalo. Nyt ei oo... Ehkä noin bossierät on vähän tolleen bonareita. No sit taas. Ei ryysikamoista, vaan tähtäämään kiikarille. Mesi tohon lähellään pöysiltä. On kyllä ihan hyvä settari siihen asti, kunnes tulee splittisavu. Sitten ollaan aika ikävässä tilanteessa. Pakko puhua tosta niinku P-toiminnasta niinku yleisesti. Siis tossa on ihan helvetin tärkeä se, että niinku nää P-pelaat pelaa yhteen, jos niinku ei tuu mitään niinku ryysiä. Siis lähinnä se, että jos tulee B-ryysin, totta kai se alku on silleen, että tää pelaa midin päin ja oma pelaa niinku kamoilla B-ryysin pois. Mut sit nää leittierät, kun on työstetty, vihu saa niinku mutkaa haltuista, alkaa tulla splittisavu, niin siinä vaiheessa tulee toi splittisavu tai B-lurkkisavu, niin näitten B-pelaajan niinku ihan pakko pelaa niinku yhtä joku mesta. Monesti se paras on just se, että pelataan vaikka tuubiin-savu, ja sit pelataan niinku tälleen, että tää pelaa ovea, ja tää pelaa niinku tälleen ikkuna. Sitten pelataan vähän niinku tälleen, että meillä on tossa savu, me pystytään pelaamaan yhteen niinku tää puoli. Tai sit just se, että sit tapellaan niinku tänne ihan syvälle asti. Just se, että tulee splittisavu, niin sit vaan tuubiin kamaa, sit vaan niinku yhdessä haastetaan tänne. Et vaikka tällä on joku tämmönen angle täällä, tai sit vaan niinku puheella NYT nyt haastetaan tohon. Saadaan niinku tää puoli pelattua pois, pelataan niinku B-riiteikkinä.
Joskus näkee sitä, että käytetään niinku tälleenkin ovelle savua. Sit koetaan niinku duella yhdessä tänne tuubiin päin. Riippuu vähän tilanteessa. Jos on paljon ylivoimaa, niin tommosia voin tehdä sille, että antaa vaan niinku saitin. Mut se, että liian monesti näkee tier ykkössäkin sitä, että tiiäks, että tulee B-spitti savu. Sit tää jää tiiäks kommittaa tänne tälleen hyytyy. Tai just jonnekin tänne oville, mut sit toinen pelaa jostain tiedätkö täältä. Et se koittaa pelaa niinku täällä. Molemmat pelaa vähän niinku molempia positioita. Sitten tulee vaan joku, no hyvä lätsäkänä, molemmat saa yhden tapon, menee 3v3, mut ei siinä niinku, kyllä se on täysin se mitä sä et halua. Et jos me nyt tässä jotain halutaan oppia, niin vaikka pelaatte tuolla Faceittia tai vaikka siellä olisi joku jengi pelurikin, niin koittaa keskittyä tohon, että pelataan niinku jompaa kumpaa puolta, ei koita pelaa niinku molempia puolta pois. Olette tuolla P-puolella. Niin tässä on ihan hyvä setup just siihen asti. Nyt olisi kiva, jos tuli splittisavu, niin miten reagois? Apexilla on vielä toiseksi tää midi. Joo, no nyt tulee midi-paine. Apexilla edelleen info, nyt tulee savu. Mikä on mesin reaktio? Instana savu tänne. Ja midin päin. Ropsi taas tänne päin. Kävi kurkkaamassa. Flamesin valolla ei näkynyt mitään. Nyt lähtee toi savu. Ei tarvitse pelaa enää rinnettä. Hyvä tämmöstä pikkuaktivointia. Nyt Ropsi hakee syvälle. Olisiko sanonut jopa info molemmista, kun meni noin rohkeasti tonne. Tuttu startti. Spämmii installa noin kamat tonne. Noin. Toi on tuo aika klassikko B. Spämmitään vaan kamat tosi nopeasti. Sitten taas tää leitterä kiinnostaa. Nyt tulee tää midi-paine. Nyt Ropsin pitää pelaa mesis tänne päin, kun tulee P-paine. Nyt Ropsin pitää haastaa, kun tulee kontakti. Ropsi! Tää on just se, mitä mä en halua nähdä P-pelaajilta. Niinku, tää on mun mielestä ihan fine, että pelaa vielä täältä. Nimenomaan silleen, että no niin, on tossa tietenkin se, että tässä olisi voinut tulla näitä savuja. Tässä oli nämä molemmat savut. Noi. Tässä olisi voinut käydä se, että tää tulee haastaa tänne, kun mesi oli tässä piilossa. Mut silleen tonkin olisi voinut pelaa ehkä silleen, että joko puheella, että haastaa yhdessä niinku tonne, silleen, että mesikin tulee täältä, haastaa tänne. Tai sit tippuu vaan niinku ihan reedisti täältä alas, kun sehän nyt pelasi tästä kommittia. Vai mistä se nyt pelaskaan tuolta alta. Ja sit tullaan vaan niinku reedisti tänne. Eli kun pelaat täältä tosi rohkeasti tänne päin. Pystyy pelaamaan niinku oman kanssa tätä positio pois. Tässä nyt käy just periaatteessa mitä ei haluis nähdä. Vihu saa niinku midipaineen, saa mesistä valolla entryn. Okei, no ei saa entryä näköjään, mesin saa molemmat tapot. Mutta olisi pitänyt käydä silleen, että 90 tradeen mesin toho. Sitten Ropsi on 1v2 taas rehtiduelissa. No, jotenkin toi erä kääntyy. Mutta ehkä mä ois halunnut tois Ropsi olisi pelannut enemmän tonne rinteeseen päin omaan kanssa. Famasi, taas mölly. Heki vähän sinne starttiin. Syvä heki tällä kertaa. Ja nyt toi autopositio. Tossa on ihan hyvä oikeesti aloittaa, eli toi on aika multikillimesta. Toki nyt on tosi paljon dataa siitä, että mutkas kuuluu. Varmaan ainakin 3-4 dataa, että ne ryysii. Edellä kuitenkin lurkkii, ei tässä ollut kaikista tietoa. No, nyt onkin jo säästö tässä vaiheessa. Siinä ei ollut Ropsin povista oikeastaan mitään, mitä olisi voinut tehdä. Sitten tutkitaan taas. Mölly Nade. Okei. Tää helvettiä. No, ainut tossa nyt on se, että Saivu tappaa bossin. Ropsi tietää, että bossi ei voi tähtää. Niin sillä datalla sä nyt voit ottaa dueliin, mutta miksi sä ikinä haluaisit 5v4 rehtiduelia AK:ta tai no kitaraa vastaan? Tosi outoja valintoja kyllä. Nyt on useampi ollut Ropset vähän outokin erä. Niin tämähän on ihan, mun silmissä ihan täyttää trovaamista oikeesti. Mut kai se ratingi jostain pitää saada. Hyvä Nade. Ajurilla instana ylämidi, jos tulee noin nopeet ovikamat. Toki on vähän telli, jos tulee tuo insta-ovisavu. Et silloin tullaan tuolta palmut niinku instana leveäksi, niin ihan hyvä reagointi Ropsilta. Vitalit on silleen vittumainen jengi,
Et niillä kuka vaan voi tehdä näitä startteja. Välillä niinku just B-ankkuri työntää, totta kai Saivuu pelaa aktiivisesti, välillä mutkas, välillä hakee entryä. Mut sitten taas välillä joku Apexi on täällä ylämidis. Tiedättekö, että siellä on niinku, siellä voi tapahtua ihan mitä vaan. Se on niinku ihan helvetin vaikea riidaa sille, että yhtäkkiä B-ankkuri lähtee työntään tälleen. Miten sä voit riidata? Sun pitää olla niinku kaikki, käytännössä ihan kaikki sun pitää olla hereillä, kun sä pelaat Vitalityä vastaan. Naffi oli kyllä tosi hereillä, ei siinä, propsit siitä. Ja no, nyt onkin ihan täydellinen reagointi. Ja en mä sano, että toi on mitenkään virhe. Just tolleen, että jos sä kerran pelissä käyt vaan niinku ajarilla työntää tonne, niin vaikea tohon olla joka kerta hereillä, kun et sä voi joka kerta vaan tähtää tuolla. Pakko sun tervo pitää työstää mestoja haltuun. Tällä kertaa nyt Naffi oli hereillä ja Robson sai duelin, minkä hävisi vaan tossa. Tätä niinku mun mielestä näkyy eniten, että Mesi savuttaa B:lle, tai niinku toi midikundi savuttaa ekaan, niin sitten ei tarvitse puolella noita savuja, sit B-ankkurilla noita vehkeet leitterästä. Vaan kiertellään savuja. Nyt on tää Allarimesta. No, otetaan nyt vielä tähän rekordiin. Tää positio on silleen helvetin hyvä. Vaikka tää tuntuukin, että tässä on aika avoimella, mutta nää valot, toi on se iso juttu. Jengi kuitenkin käyttää surmassa aina näitä valoja, millä saa kaikki noi positiot. Niin tää kontraa niinku ton täysin. Et sä voit pelata tässä vaan tälleen tähtää, kun tuo rähtää noita valoja. Sitten tulee taas Blazepitti savuun, niin instant reagoitin savu B:lle vastaan ja sit pelaamaan oman kanssa. No nyt luotettiin kyllä Apexin valo ehkä vähän liikaa Mesin toimesta. Tai en mä tiedä. Ihan hyvä haastahan toi jo Ultimate vaan tähtää tohon ennakolla. Nyt pitää Ropsi ottaa 2 ihan joka kerta tosta. No sit on Apexin vuoro. No joo. Ei taas hirveesti jäänyt Ropsille hommi. XV5 tohon. Nyt on hyvä juttu. 4v tai 3v5 sen tämmönen minigamble. Et jättää B:n tyhjäksi vai luottaa vaan siihen, että jos tulee tänne, niin tapetaan. Jos menee B:lle, niin säästetään vaan. Ja kiva setuppi. Voitaisko me nähdä nyt joku B-erä? Jengi on kattonut, että Ropsi on niin hyvä B-pelaaja, ettei tonne B:lle voi mennä. Mutta taas uusi positio. Tää on niinku mun mielestä Ropsissa hyvä ehdottomasti, että siellä on koko ajan eri mestaa rundin alusta. Välillä se on autolla, välillä se on backsideilla, välillä se on tässä lähellä. Kyllä tossa taas niinku ottais multikilli. Nyt sillä on taas numerot midistä. Periaatteessa nyt ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin tähtää lurkkia tonne. Voisitteko mennä kerran B:lle? Please. Haluaisin nähdä yhden B-toteutuksen. Oho. No kai tää on ihan hyvä reagointi. Lentää suora kamoi, valoi, tulee kontaktiin, niin Rups ottaa vaan rehtiä tonne B:lle päin. Katteli varmaan killfeedia tosta. Oho, omat kävi hyytyvässä, pitää varmaan hakea härkää tuolta. Oho. Kokeiltiin vähän boostia tonne, yllättää ei maksellu. Taas sillä on bossi. Me pelaa kyllä tosi paljon tätä tupla-bossia. Mut on toi, siis B:llä toi kiikari toi on todella hyvä. Vaikea tuolla riiteikkaa tuota Aata, mutta onhan kyllä tuolla B pysyy aika kivasti lukos. Hei, nyt tullaan B. Nyt katsotaan. Mölly, Nade. Okei, ei tullut savua vastaan. Ottaako sen 2? on se ihan hyvä positio. Ja kattokaa mitä valoja lentää. Nui. Oho, Rops ei ollut valoissa. No perhana. Ottaa 4 tosta. On toi ihan hyvä positio, pakko myöntää. On toi ihan hyvä positio. No nyt oli kyllä helpon näköinen. Mesi alapimees. Vähän variaatio kerrankin. Tosi vähän Vitality käyttää tätä alapimeen näköjään. Ja ainakin nyt näissä viimeisimmissä peleissä. Pienet taas perus alkukamat. Nyt on kiva taas nähdä. Pientä variaatio. On kyllä vähän ikävän näköinen toteutus Legasilta. Käytännössä tyhjälle B-saitelle mennään ja ovisavut heitään, mutta sitten levitellään 4 ennen tuo ovisavuja. Vähän nyt lorahti. Tämä on varmaan joku skouttaisi, että Legacy vastaan, että ne
tulee kuivana just niinku, tämähän on nyt täysin mitä Mesi haluaakin. Duma tulee kuivana vaan tonne vasemmasemman dueliin. Kyllä tän pitäis mennä Mesille. Taas toi perhana bossi Ropsel. Puolet aseidesta bosseja. Mä haluaisin nähdä yhden erän, kun sä pelaat backsidet silleen, että jengi tulee tonne B:lle, että miten noi pelaa yhteen tossa. Tää on kyllä kans tosi hyvä juttu, että tää toimii kyllä tosi moneskin kartassa, mutta just se, että käyttää noin. Jos sammahtaa, niin sit heti toi heki tohon antivaloon, sit hakkamaan tohon sammutukseen. Jos ei sammaha, niin sit vaan taas syvää hekiä. Ja sit tyylin pyytää omalta valon tohon, millä kurkkaa tohon. Jos ei näy, niin sit jää pelaa tätä vaan. Tämähän on niinku tosi hyvä juttu. Sit tässä voi heilua oikeesti vaikka koko eräänkin tälleen. Noin, kello on joku 50 sekkaa, sit alkaa lentää P-koman, sit tohon vaan savuun vastaan. Vähän antivalon tohon ja pystyt säästämään tätä savua. Tuolla savulla kuitenkin pystyy pelaamaan P:tä tosi helposti. Tosta tuubista on jotenkin vaikea tulla savun läpi. Ja nyt nähtiin tämmönen semirehti P-toteutus. Ehkä tässä ehkä vähän yllätti toi, että lensi toi CT-savu nimenomaan, eikä tää splittisavua. Niin ehkä tässä ei tajuttu reagoida tuohon, että ne on jo rinteessä. Sanotaan, että yllättävän hyvin tää nyt pysyy tälleenkin. Tää heinäkkaria. Onhan tää multikillin varas kyllä toki isosti tosta Mesin tradella, niin tää olisi ollut vähän eri erä. Ja tuolla olisi ehkä pitänyt jäädä yksi tähtäämään. Mun mielestä tää oli jopa NRG ihan hyvä erä, pääsee yllättämään Vitality, mutta jotenkin taas vaan Mesin multikilla tommoista positiosta. Variation. Mesi vähän niinku myy tota Ropsin juttua tossa, sit Ropsi on piilos. Nyt se splittikamat, mikä on reagointi? Ai. Tätä mä tarkoitan siis, jos oikeesti vihu pääsee liian pitkälle, että tulee niinku kontakti tulee jo ovilta ennen kuin ovi sövitään. Kyllä tää niinku aina pitäis mennä teroille. Niinku tässä vaiheessa mun mielestä pakko tehdä vaan se päätös. Saadaanko me tänne oville joku kama vasta, että voidaan pelata tää tuuvi pois, tai sit niinku mennä yhdessä hakkaan näitä. Kyllä niinku tässä vaiheessa tää tuntuu ihan mahdottomalta erät CTlle. Ja vaikka se on 3v3, niin se on silti jotenkin niin paljon teroille kallellaan se kiessi. Noniin, pysyykö se B? Joo. Lähdetäänpä kokeilemaan vähän poikain kanssa. Ei helvetti. No. Just. Otetaan, ettei ne jäähän jumi, niin koetaan etsiä vähän erilaisia kiessejä. Pari Visionin Beltsenokin B-työstä. Tossa nyt nähtiin periaatteessa aika pitkälti normi B-arkeet. Eihän tonne niinku B-lihan loppupeleissä tullaan pelissä niinku, tai tossa tuubin kautta varsinkin, niin ihan 1-2 kertaa. Ehkä no B-splitit on semmosia, mitä enemmän näkee. Mut just toi, että kyllä toi ankkurirooli on vähän niinku kaikissa kartoissa se, että sä vaan ootat mitä tapahtuu ja pelaat vaan niinku kaikki nopeat jutut pois. Full buy ja CT. Taas 0. Ahaa. Okei. Vai voiko olla, että ne on vaihtanut positioon? Että onko nämä vaan jotenkin vanhempia pelejä? Vai tekeekö nämä oikeasti tälle, että nämä pelaa lähöillä? Tämä on aika sairas juttu. Aika harva tekee niin jengissä, ja sitten Feistissä on tuo juttu, että pelataan lähöillä, mutta okei. No, lähdetään kurkkiin. Kyllä täältäkin löytyy positioja. Selkeästi tossa on niinku ihan sika paljon alkuja. 35 pinnaa aseeria ja aluista pelaa tosta niinku läheltä. Tai tosta niinku boksilta. Kyllä tossakin on niinku ihan kivasti variaatio. Koitaan rullaa nyt silleen semi-nopea ja löytyy täältä jotain uusia pikku variationeita. Ryysikamoi.
No nyt nähdään toi Peltsonakin positio. Onks toi hyvä? No, otti yhden. Puhuttiin eilen niistä valoista, niin nytkö on kokattu valot? Tääkö on nyt se valo, mitä pitää käyttää? Missä tää on? Tää tästä maasta se. Toho ja toho. Hold up, hold up, hold up. Nytkö se on kokattu vihdoin? No ei toi nyt ihan älyttömän hyvin valota kyllä. Tää on silleen hyvä, että tää valottaa tän. Tähän ei saa mitään noit oikeastaan valoja, mitkä lentää niinku ns perusvalot. Kaikki ei valota tätä. Tää valottaa nyt ainakin tän. Ei toi nyt välttämättä niin huono edes oo. No tänne sit taas tää ei valota. Mut lentääks noille molempia valoja? Toi vähän niinku valottaa nimenomaan tätä puolta. Ja sit nää valot, perusvalot valottaa sit totta kai kaikki nää muut anglet. Joo, niin lentää noit valoja kanssa. Okei. Ei huono. P-posahus. Jos sanotaan, että tossa on aina pakko ottaa se 2. Toi jää vähintään sen 3v3. Petsanokki saa yhden, mut sit Insta tradea vai tästä niinku... No taas tänne ollaan Instaan levittää, se heittää savuun, niin se ei pääse tradeille. Peltsonokin tynkä. 2 miehen settari silleen, että Peltsonokki on piilossa, tää myy tätä perusmeininki. Ei tullut P. Hei, nyt se on suoralla. Ykköslähtö. Tää vittua, jame pikku muuvi. Joo. Hyppii ite mutkaa, omat ottaa 3 suoraan. No, Nota on taas ajeltavana täällä. Siis liian kauan kestää tossa savuus oikeesti. Siis saman tien kun jame tappaa tohon, nyt pitäisi irtoa ihan sen savu. Nyt oot jo myöhäs. Tosi hyvä reagointi toki Nainilta. 4v3. Oho. No nyt mentiin aika nopeasti kimppuun kyllä. Siinä näkyy B-riitäkin vaikeus. Pakko kyllä myöntää, että nämä ankkurointiposit on vähän silleen tylsä katsoa, kun näissä ei oikeasti tapaa ihan kauheasti. Nämä on aika samanlaisia nämä erät. Kyllä tuo niinku dueleet voittaa, jos niinku katsoo nyt alku... Ai, nyt on kyllä myöhässä. Tosi paljon nää pelaa tälleen. Nyt taas Nota pelaa tuolla suoralla. Notalla on paras lähtö. No pelaa tosi paljon tolleen. Paras lähtö levittää tonne monttuun. Luottaa vaan siihen, että kyllä toi Bensonakin B pysyy tossa. Mutta on vähän jotenkin silleen outo tapa pelata mun mielestä. Siis tää on nyt joku parisen juttu, että se paras lähtö on aina tuolla suoralla. Nyt Jame aloittaa B:ltä, kun Peltsinen on paras lähtö. Onhan toi silleen, kun katsoo tuota Ajari, Sirahilla on paras lähtö. Ja Peltsinen on totta kai toi, kun tossa nyt ei oo kuin tois 5 paunia. Niin kyllä se vähän niinku aina kerkeet ton kulma yli ennen kuin toi tulee haastaa. On tohon vaikea, varsinkin jos Jame aloittaa B:ltä noissa edessä, niin on tohon tosi vaikea reagoida, vaikka toi on nyt tuossa midi-kundi suoralla tai B-kundi suoralla, niin sit siellä on Jame vastas, niin on toi aika vaikea reagoida. Nää pyörittää ihan helvetisti tätä. Siis koko ajan niinku vaihtuu tää. Välillä on 4 suora, nyt on 3 B:llä. Koko ajan niinku vaihtuu tää meininki. Nyt on Peltsin omassa lempipositiossa. Monta tällä kertaa ottaa? 1 ja 2 ja 3. On toi silleen oikeesti aika vaikea angle clearaa, kun miettii. Kun sä lähdet entrymään tonne. Niin sit jos sä koet mennä tänne päin, niin sit sulla on tuolta koko ajan trade tulos. On tosi vaikea niinku clearaa tonne samaan aikaan. On toi ihan, varsinkin AK kanssa tosta on ihan kiva kyllä tykittää. Just se, että tohon sä et saa niitä valoja. Eikä silleen toi on jopa paras mesti sen takia, kun tohon ei et saa niinku mitään valoa. Kyllä se B pysyy, ei se turhaa painunut hyvällä rotingilla.
Noniin. No, tää on tää ainut counteri tohon, jos haluu heilua noitten kamojen kanssa. Niin, siis sekin vie. Jos on pieni senssi, sun pitäis kouttaa vihu settarit. Meitä pelaa aina tosta, jos vihulla on pieni senssi. Mut toi on aika hyvä counteri, jos haluu niinku säästää ton savua, että aloittaa tuolta vasemmalta. Toi on periaatteessa ihan full counteri tohon. En tykkää yhtään, että käyttää tohon midiin ton savu. Mun mielestä aina infos täältä, ja sit jos ne kommittaa tänne, niin sit tohon oville tai tuupin toi savu. Toi menee niin ihan hukkaan joka ikinen kerta. Tosta on tosi helppo tulla läpi. No nyt ollaan paskas. Kyllä tässä vähän niinku toistuu toi ideologia, mitä mä nyt on tässä vähän niinku ajanut sisään. Nyt on niin multikillivaras kuin voi olla. Jengi pelaa eri puolille, kamat ei mene sinne mihin pitää, ja nyt on vaan niinku pakko multikillaa tuolta. Ja sit kun nää menee tradet tulee Terolle, nyt on taas niinku Tanterolle kallella. Noin. Kyllä tässä näillä hyvilläkin jengeillä on vielä opittavaa selkeästi. No toi on hyvä startti kyllä. Jos sä aloitat vasemmalta, niin toi on periaatteessa aina hyvä startti, kun säästyy tuo sapu koko ajan. No mitä helvettiä nyt tapahtuu? Mitä saakelia mä just näin. Niinku, nyt oli taas ensin niinku ihan täydellinen juttu. Suora vähän myyntiin. Sitten kuunnellaan, että tuli suora kommentti, niin P-kontakti. Peltsin jokin itekseen all niistä boksin päällä. Tappaa kaikki. Ehkä toi vähän helpottaa myös tätä ratingin saamista, kun siis ampuu vaan tolla tavalla. Ei toi jos niinku oikeesti miettii, kun mä katson näitä eri tässä, onko tää nyt 3. vai 4. peli tässä, niin toi ei varmaan kerähtänyt niinku yhtään sitä ekaa tappoa. Toi ottaa niinku aina 11, ihan sama missä se on. Mut jälleen, siis Parivision on ihan sika-autotyyli pelata tää karttaa. Notal toi paras lähtö, sitten silti tässä tarvittaa vaan 4 suora. Ja kukaan ei rotate tänne päin. Ihan full gamble setit. Mitä? On siis mun mielestä ihan sika-autotyyli pelata niinku. Ihan niinku full gamble, jamen riidellä oikeesti. Ja sit mennään full stackiin. Ei niinku, tää pitää mennä 99 kertaa 100 CT:lle. Notaa tän suoran vittu pikku bonaaripelaaja. Nyt on B-pelaajakin täällä. Ja niinku sanottu, Teroille menee kierros. 1 pinnane. Jumalauta 1 pinnane.